Tämä onkin tosi helppo matto. Paulus Arajuuren fysiikan. Se on aika semmoinen kreikkalainen veistos se kaveri, niin toi on ihan helppo. Mä luulen, että voisiko se olla Urosen Jere, että siellä on varmaan aika paljon herkkuja mukaan. Pirisen Juha on aika hyvä siinä, että sillä on hyvät positiiviset jutut, että se kyllä saa jengi nauramaan tosi hyvin. Tää on taas tylsä, mutta kyllä Pirisellä on niin hyvä huumori, että musta tuntuu, että kukaan ei pärjää siinä. Voisi olla Glenn Kamara. Mitä se vetää? Jotain englanninkielisiä biisejä todennäköisesti.